Oletko kyllästynyt vanhentuneisiin menetelmiin ja koneisiin, jotka vievät liikaa aikaa ja kemikaaleja lattian puhdistuksiin, vahan poistoihin ja kunnostamiseen? Esittelyssä on vallankumouksellinen Excenter-menetelmä, joka muuttaa käsityksesi lattianhoidosta. Perinteiset menetelmät, koneet ja materiaalit voivat olla aikaa vieviä, tuhlaavia ja haastavia työskennellä. Siksi Excenter suunnittelee, kehittää ja valmistaa koneita, jotka perustuvat Excenter-menetelmään. Excenter-menetelmä perustuu ainutlaatuiseen yhdistelmään lyhyitä värähtelyjä, korkeaa kierroslukua ja laikkapainetta. Tämän avulla teet lattioille vahanpoistot, puhdistukset, syväpuhdistukset, hiomiset ja kiillotukset jopa 4 kertaa nopeammin kuin perinteisillä menetelmillä ja usein täysin ilman kemikaaleja. Lyhyiden värähtelyjen ja erikoislaikkojen yhdistelmän ansiosta Excenter-menetelmää käyttävän kemikaalittoman syväpuhdistuksen tulokset ovat vertaansa vailla. Excenter-koneet toimivat tasaisella kierrosnopeudella 2850 kierrosta minuutissa, ja niiden ainutlaatuisen muodon ansiosta voit puhdistaa myös seinien vierustat ja kulmat helposti. Ja mikä parasta, ergonomisuuden ja helppokäyttöisyyden ansiosta kaikkien on helppo työskennellä niillä, eikä konekoulutusta tarvita. Excenter-menetelmä on kaiken toimintamme ydin, ja olemme varmoja, että se muuttaa tapasi lähestyä päivittäistä ja säännöllistä lattianhoitoa. Sano hyvästit vanhentuneille tekniikoille sekä koneille ja tutustu Excenter-menetelmään.